Joo, ja mä oon odottanut teitä jo täällä yli tunnin. Eikö sulla ole mitään taikatöitä tehtävänä? Ja keittiö ja alkovi on remontoitu ihan viimeisen päälle. 5 eurolla. Katselkaa vaan ihan rauhassa. Hiljaa! Entäs putket? Superputket. Niin, tosiaan ne putket. Ei liity kauppaa ollenkaan. Jaa, mutta tässähän meillä onkin... Homo! Joka... Asuu Tanjan luona ilmaiseksi, tekemättä mitään töitä. Miten se on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa... Poliiseja ja sheriffejä? Ehkäpä. Tämä kaappi on ollut käyttämättä vuosikausia. Vain taivas on rajana. Joo. Kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtua. Joo, mutta... Heitti mut pihalle, kun saivat kuulla, että mä olin lyönyt Tanjaa ja Julia. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte vähän tuolla toiletissa itse. Poltin siellä käteenikin. Ei. Saumat ne on paskassa. Oho, kello onkin jo noin paljon. Mä lähden tästä töihin. Heippa! Mitä helkkaria? Kiitos, kun muistutit mua. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitava. Joskushan tästä on kuitenkin muutettu. Alaikäiselle. Enpä enää koskaan oo sitten surjensa. Mehu Maija. Paketti hiivaa. Mukavaahan meillä yhdessä on. Sokeria 5 kiloa. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että... Mulla on helvet pelkoja. Jaa, niin. Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Kannattaa kiinnittää huomioon noihin tapetteihin. Eikä niitä pesty ikinä.